Minun pitäisi saada nyt vielä sinikseensä nopeasti aamupalalle. Sitten aamupalaksi katsotaan. Mä otan ainakin vettä. Sitten mä voisin ottaa vaikka siivota muut ruoatteet. Mä käyn hakemaan mun huoneesta itselleni. Mä viimeksi mun huoneeseen. Tää on toinen väräläinen tuoli. Voi nyt. Tuolin sohvat mitä on ihan sama. Oikeesti kun tää on niin typerä tää pöytä. Tää oli joku yksi huone. Sitten pöytä laitettu tuohon väliin. Nyt heitetään sen roskikseen. Mä näyttää roskakta hyvin. Sitten vedän karjat pois. Ja sitten vedän pestikootteet päälle. Myös toi. Ai niin joo, mulla on tänään se työiltavuoro. Tullaan. Oi. Tuon sisällä. Moi. Tuolla on mun koti. Tää on nätti. Joo, tässä on huone. Tässä on mun keittiötilat. Juomme sen just äsken aamupala ja mä olin nostattanut vaatteita. Ota vaikka siinä. Mä otan vaatteet nopeasti päälle. Okei. Näin. Mulla on tänään työvuoroa taasko? Niinku just tänäänkö? Joo. No. Ehkä me jotain keksitään. Ne alkaa just nyt. No voihan nyt jäätävä. Mitä hakea laukku? Tule nyt. Kuitenkin. Vaikka saattaa. Tietty voi. Mennään sit ulos. Laitan tämän laukun mun häntään. Koska se ei nyt mulla ole jotenkin tavallaan nyt. Tuun nyt. Joo. Kävit sillä laukun. Nyt. Otan kauan. Tää mun laukku on niin suuri. Tuoko tohon noin. Taas tippuu. Ja mun on hammeet.
Oi Sofia, mä menen tänne penkille istumaan tuolla hetkeksi. Kuuluuko mun soittaa? Ei tarvii. Kiitos avun korjaamisesta kuitenkin. Miten se katsotaan? Pistetään tonne noin laukuksen. Oota. Mennään yhdessä. Tuolla se. Joo. No. Moikka, Niko. Tuutko mua sitten vastaan jopa? Tietty tuun. Moikka. Moido. Hei hei. Moi moi. Hei muuten mun työt loppuu videolta. Niin. Sori. Mä tuun sitten videolta vastaan. Joo. Jatkan poika. Nyt aloitan vaikka sinne.